No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen äänivlogin. Ja tää on tosiaan ensimmäinen yritys tässä, joten pitäkää se mielessä. Tosiaan mä ajattelen, että mä oon täällä ulkon kävelemässä ja mä oon ajatellut niinku kuvailla sitä, mitä mä tavallaan niinku näen. Ja mä saatan muuttaa näitä faktoja aika paljon siitä, että mitä mä niinku näen. Et mä käytän niinku kas mielikuvitusta tässä. Tämä on vähän niin kuin semmoinen kirjallisuuden ja blogaamisen semmoinen risteytys. Tosiaan lähdetään liikkeelle. Mä yritän kertoa tästä jutusta jonkun tavallaan tarinan, tai sitten mä voisin kertoa tämän melkein omasta. Mä kerron tämän ensimmäisestä perspektiivistä. Elikkä ensimmäinen juttu, mitä mä näin, niin on semmoinen liikennemerkki. Mutta se liikennemerkki on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se eroaa hyvin niinku tavallaan tommosista tavallisista liikennemerkeistä, joissa se on siis nopeusrajoitusliikennemerkki. Täällä kun siinä maailmassa, missä mä aikaisemmin elin, niin siinä nopeusrajoitukset oli maksimissaan just jotain 120, niin tossa luki, että nopeusrajoitus oli 600 kilometriä tunnissa. Ja se on just aika mielenkiintoinen juttu, koska tää paikka, missä mä tällä hetkellä kävelen, niin täällä on tämmösiä ihan huikein korkeita niinku tommosia pilvenpiirtäjä tommosia kerrostaloja. On tosi mielenkiintoisia ja noin pilvenpiirtäjä kerrostalot, mitä mä tällä hetkellä näen täällä ympäristössä, missä on just toi 600 kilometrin tuntinopeusrajoitus, niin ne on sellaisia, että niistä niin pääsee periaatteessa pilvenpiirtäjästä toiseen, niihin on rakennettu semmosia reittejä. Ja sit toi ääni, mitä te tällä hetkellä kuulette tuossa, niin toi on semmonen tavallaan kulkuneuvo, joka just kulkee 600 kilometriä tunnissa. Niin kuin voitteko kuvitella, 600 kilometriä tunnissa. Noin se sinne se meni. Aika kovahan se meni. Mutta joo, tosiaan se on täällä kun menee tälleen niin kuin tavallaan jalan, niin se on aika suuri ero sitten. Mutta mä oon ajatellut, että kun mä oon menossa semmoiselle yhdelle tietylle pilvenpiirtäjälle, jossa mun olisi tarkoitus niin kuin, mulla on tämmönen mukana. Siinä menee taas tommonen avaruusalus, se eikö siis tommonen kulkuneuvo. Se meni ainakin 700 kilometriä tunnissa, mutta tosiaan niin sit tosiaan, jos te mietitte tätä niinku ajankohtaa, niin nyt on niinku suunnilleen alkuilta tässä, että tavallisessa maailmassa kello olisi ehkä jotain 6 tai 7 ja aurinko on vähän luurinnut tavallaan laskemaan. Voitte kuvitella sitten niihin pilvenpiirtäjien reunoihin sitten semmoisen auringon laskuvalon sitten siihen. Ja tosiaan mä oon menossa semmoiselle tietylle pilvenpiirtäjälle tässä sitten, ja mulla on mukana semmoinen hirveä salkullinen käytännössä niinku rahaa, joka mun on käytännössä tarkoitus niinku viedä sinne tavallaan pilvenpiirtäjälle. Ja silleen. Tää on mun missio tässä tarinassa. Ja tosiaan se pilvenpiirtäjä on aika kaukana ja tällä hetkellä kun mä katson mun oikealle puolelle, niin mä näen semmoisen metrovarikon. Siinä on niinku semmoisia, että jos mietit, että kuinka kovaa nämä metrot sit kulkee tai tämmöiset niin junat sit kulkee tässä maailmassa, niin ne kulkee jotain about 1400 kilometriä tunnissa. Ja silleen, ne on rakennettu silleen mielenkiintoisesti, että kun tämä paikka, tämä kaupunki, missä mä olen, niin tämä sijaitsee semmoisella saarella, niin ne on rakennettu silleen, että ne tavallaan kiertää niinku sen saaren niinku vähän niinku sieltä ulkokautta niinku sille. Mut niinku siis sieltä saaren niinku, että ne on rakennettu sinne tavallaan niinku veden alle. Mut joo, tosiaan.
Niin. No, on tosi mielenkiintoista. Nyt kun mä katson muuten yhden tuollaisen pilvenpiirtäjän niin tavallaan niin katolle, se on tosi korkea. Se on ainakin, no ei nyt ihan kilometrin korku siinä pilvenpiirtäjät on, mutta kyllä nämä ainakin niin on niin ainakin jotain 800 metriä. Hulluksi mennyt tämä aika. Tosiaan joku kilometrin korkuinen pilvenpiirtäjä on tuossa, niin mä näen hyvin etäisesti siellä päällä jonkun semmoisen tavallaan semmoisen pienen pisteen. Ihan niin kuin joku tavallaan joku tosi epätoivoinen liikemies olisi ehkä hyppäämässä sieltä. Mä en tiedä, että mikä sitä, että olisiko se mahdollista. Katsotaan sitä vähän tarkemmin. Ja mulla on tämmöinen kamera tässä ja sitten mä zoomaan sinne. Joo, kyllä se on semmoinen tosi epätoivoinen liikemies. Se on heittänyt sen kravaatin sen olan yli ja nyt se heitti sen läppärilaukkunsa sieltä alas ja no nyt se kolahti tuohon asfalttiin. Onneksi ei osunut kehenkään. Meinaakohan se hypätä sen? No nyt se hyppäsi. No niin, katsotaas mitä käy. Nyt se osui siihen maahan. Tämmöisiä tapahtumia, tämmöisiä tietynlaisia, kun täällä on aika epätoivoisia ihmisiä useimmiten, niin tämmöisiä tapahtumia tapahtuu aika useasti tässä kaupungissa, missä mä elän. Mutta tosiaan, no niin, sieltä tuli itsemurhajoukot sitten siivoamaan hänen ruumiinsa sitten siitä, mutta tosiaan, niin jatketaan tästä matkaa, niin tää on ihan arkipäivää täällä, ei siinä mitään, mutta tosiaan, niin mulla on tosiaan tää rahasalkku mukana, hirveästi mulla on tosiaan tää rahasalkku mukana, joka mun pitäisi viedä tuonne pilvenpiirtäjälle, tosi mielenkiintoista. Tosiaan täällä maailmassa on nämä katuvalot, niin nämä on niinku tavallaan niinku upotettu noiden pilvenpiirtäjien niinku tavallaan niinku seiniin, että täällä ei ole niinku semmoisia samanlaisia juttuja kuin siellä maailmassa, mistä mä alkuperään olin kotosi. Jo tosiaan se, että miten mä pääsin tänne, niin no se oli semmoinen tietynlainen aikamatkustaja jäbä, joka yksi yö, kun olin kävelemässä, niin tuli vastaan ja sanoi, että me ollaan nyt menossa vuoteen 3000 ja sitten me mentiin. Mutta joka tapauksessa niin on tosi mielenkiintoista ajatella, kun täällä visio, jos mä nyt kerron vähän backstory tästä jäbästä, asuu aika läheltä, niin täällä visionäärisellä jäbällä, niin sillä oli myös semmoinen tavallaan semmoinen menneisyyteen niin kuin tavallaan se kutsui, mitä se oli antanut sille nimeksi, se oli joku past vision tai joku semmoinen, että millä pystyi katsomaan niin kuin tavallaan menneisyyteen, niin se oli just hauskaa aina, kun siinä vaiheessa, kun se esitteli tätä mun keksintöä, jolla me mentiin tähän vuoteen, niin just me kuljettiin just niillä samoilla paikoilla, missä me oltiin aina ennenkin kuljettu. Ja sit se oli mielenkiintoista huomata, miten tavallaan niin kuin aika niin tai oli niin kuin mielenkiintoista nähdä, että miten tavallaan se ympäristö sitten niin kuin muuttui. Nyt kun on vuosi 3000, niin tosi mielenkiintoinen tämä paikka sinänsä. Mutta joo, tosiaan mä oon menossa sinne pilvenpiirtäjälle. No niin, tuolta tulee tommonen lainvalvontajoukko. No niin, se ajaa siitä ja sitten se ajo siitä ohi. Mutta sit hyppäs semmonen siitä niinku lainvalvontajoukko. No niin, sieltä tulee vielä toinen, niin sitä ensimmäisestä autosta hyppäs semmonen lainvalvoja, semmonen robotti. Tulee mua kohti semmonen lainvalvoja robotti. Nyt se kysyy. Sillä on jotain asiaa varmaan. Oottakas hetki. Niin mitä asiaa? Mitä sä oot tekemässä täällä? No, mä oon viemässä tämmöstä rahasalkkua. Tää on tämmöstä rahasalkkua semmoseen pilvenpiirtäjään.
mistä sä oot tämmösen määrän rahaa saanut? No jumalauta, mitä se sulle kuuluu? Ja nyt on vuosi 3000, miksi me edes enää käytetään mitään rahaa? Eikö kaiken pitäisi olla nyt tässä vaiheessa jo ilmasta? Eikö meidän pitäisi pystyä vaan keksiä asioita ihan tyhjästä? Olet ihan oikeassa. Jatka matkaa, mä menen nyt lataamoon. Ja sit se meni. Oli aika nopea liikkeestään sekin robotti. Mutta tosiaan, niin sitten kävi silleen, että jatkan tästä nyt sitten matkaani ja tuossa mun vasemmalla puolella on tuollainen, kun täällä kulkee myös semmoisia julkisia kulkuneuvoja. Ne on sellaisia, että niihin voi mennä, jos ei omista tuommoista 600 kilometriä tunnissa liikkuvaa tuota kulkuneuvoa, niin siinä on semmoinen pysäkki. Siinä pysäkillä seisoo nyt about 50 tämmöistä niin kuin ihmisolentoa. Seassa on myös joitakin muita olentoja, jotka ovat saapuneet muilta puolilta galaksia. Ja tosiaan niitä seisoo siinä ainakin 50 kappaletta, vähän jotain tietynlaista tämmöistä epäjärjestystä siinä näyttää nyt olevan. Joku ongelma niillä on, mutta mua se nyt ei kiinnosta, se ei ole mun ongelma. Ja tosiaan nyt me jatketaan tästä ja olen ihan kohta olen tuossa sen. Nyt mä kuulen ääniä, mutta ihan kohta mä olen pilvenpiirtäjän luona ja sitten, johon mun piti viedä tämä vitullinen rahasalkku. Tosiaan, tämä pilvenpiirtäjäkompleksi, johon mä oon tässä menossa, niin tässä sijaitsee muuten myös tämän kaupungin tämän lainvalvontaosasto. Lainvalvontaosasto sijaitsee sitten kanssa tässä pilvenpiirtäjäkompleksissa. Tosiaan tästä on enää ihan joku 50 metriä ja tosiaan nyt kun mä katson tuohon vasemmalle puolelle vielä ennen tätä pilvenpiirtäjäkompleksia, niin siinä on se kaivettu maata silleen, siinä on sellainen, ne rakentavat siihen jotain niin kuin ultranopeaa tietoverkkoyhteyttä. Tosiaan täällä on semmoinen, tää on aika uusi juttu täällä. Mä en ole ikinä tälleen itse liikkunut täällä, mutta ne on rakentanut tänne kaupungin alle ja tänne täältä kaupungista uloskin, niin tämmöisiä. En mä tiedä miksi siis ne kutsuu niitä niinku tavallaan valoyhteyksiksi, mut ne siis käytännössä on semmosia ne valoyhteydet, että on semmonen aika lähellä tätä paikkaa, mä voisin mennä sinne kohta puoliin. Mä voisin ehkä, no en mä tiedä, mun tää on kyllä tärkeämpi viedä tää rahasalkku nyt, mutta mä voisin näyttää teille semmosen paikan tässä lähellä, niin siis nämä valoyhteydet on tosiaan semmosia, että on tämmösiä valoyhteyssiirtämöitä. Ja sitten kun menee tämmöiseen valoyhteyssiirtämöön niin tavallaan sisälle, niin ne on siis vähän semmosia niin semmosen jonkun tommosen ehkä huoltoaseman näköisiä juttuja. Meet sinne sisälle, niin ne voi sitten, sä sanot, että mihin sä haluat mennä. Ja sit niin sä astut semmoseen tavallaan semmoseen aika semmoseen ympyrän muotoiseen semmoseen, en mä tiedä, sen näyttää vähän joltain semmoselta. No, se on semmoinen mielenvikainen teleportaatiolaite käytännössä, että sä meet siihen sisään ja sitten ne niinku tavallaan pienentää, ne skaalaa sut vähän niinku rullais tietokoneen hiirellä taaksepäin. Ne skaalaa sut ihan helvetin pieneksi. No niin, tosiaan, ne skaalaa sut ihan helvetin pieneksi ja sitten sen jälkeen niin sä voit sitten
niin kuin se valo siirtää tuossa taas menee tuommoinen, toi meni about 300 kilometriä tunnissa, niin tota, niin se valo siirtää sitten periaatteessa sitten niin kuin tai se valoyhteyden kautta sit sinne destinaatioon, jossa sit sut tavallaan skaalataan uudestaan sit tavallaan tavallisen kokoiseksi. En ole ikinä tuommoista itse käyttänyt, mä en oikein luota siihen, mä niinku edelleen vuonna 3000, niin mä vaan kävelen täällä, koska tää on mun mielestä paljon niinku tavallaan, tää on paljon luotettavampaa. 600 kilometriä, mä oon monta kerran nähnyt, kun tommonen tota liikennekulkuneuvo ajaa 600 kilometriä tunnissa tosiaan jonkun toisen liikennekulkuneuvon silleen, että tulee sellainen, niitä sanotaan yleensä yhteen törmäyksiksi, niin ne ei ole ihan kivoja kuitenkaan, niin nyt tosiaan on semmoinen tilanne tässä, että mä oon ihan just siinä pilvenpiirtäjällä. Ja nyt mä oon tässä pilvenpiirtäjän edessä, johon mun piti mennä käytännössä. Viemään tää rahasalkku. Ja mennään tässä sisälle. Nyt avautui liukuovet siitä ja Toi ääni mikä tuossa kuuluu, niin toi on semmoinen suprahissi. Se kulkee ainakin 800 kilometriä tunnissa. Toi on semmoinen suprahissi tilataan tästä tämmöinen hitaampi vaihtoehto. Tosiaan tämä pilvenpiirtäjä on rakennettu sinne, että täällä kulkee semmoisia periaatteessa semmoisia vähän niinku luiskia. Ne ei ole niinku portaita, ne on enemmän semmoisia luiskia, ne kulkee ympäri tätä pilvenpiirtäjää, niin me lähdetään kiipeämään. Se on vasta 30. kerros käytännössä, johon mä oon nyt menossa tässä. Elikkä mennäs nyt tästä ylöspäin sitten. Tää on ensimmäistä kerrosta kuljetaan tässä. Aika hiljasta on tosiaan täällä pilvenpiirtäjässä. Tää on tosiaan semmonen, johon mun piti viedä tää rahasalkku. Ja jos tosiaan mietit, että mikä juttu tää rahasalkku oikeastaan on, mikä mun piti tänne pilvenpiirtäjään viedä, mä en tiedä tätä itekään. Mä olin tämmöisessä yhden semmoisen valosiirtämän lähellä. Siinä oli semmoinen ihan selvästi toiselta planeetalta tullut tyyppi, joka sanoi, että sun pitää viettää rahasalkku tommoseen. Siinä menee taas suprahissi tuossa vieressä. Siellä oli kyydissä joku vihreihoinen mies, ainakin 3-metrinen. Ja silleen, yksi oli siellä, jotain näppäili, jotain laitetta siinä. Tosiaan, mä käytän tätä luiskavaihtoehtoa itse, niin onpa sitä raskasta tällä kertaa tosiaan. Se voi johtua varmaan siitä, kun mä puhun tässä samalla. Mutta tosiaan, mä tätä kiipeän just tällä hetkellä tänne pilvenpiirtäjään ja kipeys tällä hetkellä tänne pilvenpiirtäjään ja tällä hetkellä niin nyt maalaan olen pikkuhiljaa siinä kerroksessa, johon mun piti mennä. Mä oon tehnyt tätä aikaisemminkin, niin nyt mä oon about siinä kerroksessa, mihin mun piti mennä. Elikkäs nyt mun pitäisi mennä tähän, tässä on tää ovi. Tässä on tää, mulle sanottiin, että sun pitää mennä tämmösen oven luokse. Tää on tämmönen ovi tässä. Tää on tämmönen metalliovi tässä. Pilvenpiirtäessä tosiaan, niin koputetaan tähän. No niin. Jotain autoa vikinä kuuluu sieltä sisältä. Onkohan siellä joku kani tai pupu? En tiedä.
No niin, nyt avautuu ovi. No niin, mulla on tämmönen rahasalkku. Mun piti tulla tuomaan tää teille. Mä olin tuossa semmosen valosiirtämon kohdalla ja siinä oli semmonen ihan selvästi jostain toisesta galaksista tullut mies, joka sanoi, että anna tämmönen rahasalkku noille. Tai vie tämmönen rahasalkku tähän pilvenpiirtäjään. No mä tulin sitten viemään. Joo, okei. Mitä tää käytännössä on? Aha, siis sä meinaat, että oota, nyt mä kävelään tähän tällä hetkellä tähän vähän niinku tähän, mikä tää nyt sit on, tää huone missä tää on, tää outo tyyppi, joka ottaa tämän rahasalkun vastaan. Sillä on tommonen pieni tommonen niinku häkki siinä niinku sen siinä toimistohuoneessa, tai mikä huone se nyt ikinä onkaan. Siellä on semmoinen pieni häkki siinä, ja siellä on semmoinen jänis, joka, se oli tosiaan se vikinä, mikä kuului tuossa taustalla, niin se oli se jänis, jota siellä puputti tai jotain muuta, niin se on siellä nyt, se on nukahtanut. Mutta joka tapauksessa, mikä juttu tämä oikeastaan oli? No niin, nyt se jäbä, se on tommonen, se on hankala kuvailla, mutta sekään ei ole selvästikään tältä planeetalta kotoisin, mutta se nousi nyt ylös. Sillä on semmoinen, sen otsa on käytännössä vähän samanlainen kuin noilla. Se näyttää vähän niin kuin joltain tota hirveltä, jolta olisi katkaistu niin kuin noi ne se, et silloin semmoiset vähän niin kuin, no en mä tiedä, semmoset tuntosarvet siinä sen päässä. Mutta tosiaan niin, sä sanoit, että kävellään, niin mä näytän sulle jotain. No niin, me mennään nyt vähän syvemmälle. Me lähdettiin sieltä huoneesta, ja se jätti sen rahasalku siihen. Ja me kävellään nyt tällä hetkellä niin tätä pilvenpiirtäjää niin kuin tavallaan pidemmälle. Sano äsken, että se haluaa näyttää mulle jotain täällä pilvenpiirtäjässä. Oot sä nyt taas näyttämässä mulle joku tavallaan valosiirtäjän? Ja sit se on silleen, että tää mitä mä oon näyttämässä sulle, niin tää on paljon kehittyneempää juttua kuin mikä vittu valosiirtäjä sille. Okei, eli tää on vielä kehittyneempi juttu kuin valosiirtäjä. Ja sit, joo, tämän avulla me voidaan mennä takaisin meidän kotiplaneetalle. No miten tämä rahasalkku sitten liittyy tuohon? No ei se liity siihen tavallaan mitenkään muuten kuin siten, että me annettiin se sulle sitä varten, että me tavallaan niin kuin saadaan sut tänne, jotta me voidaan lähettää sut meidän kotiplaneetalle. Aha, okei. No se kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. No ei mulla oikeastaan tässä maailmassa ole edes kotia, joten te voitte varmaan lähettää mut teidän kotiplaneetalle. Mut minkälainen teidän kotiplaneetta sit käytännössä on? No, mä näytän sulle kohta. Mennään tähän huoneeseen. Noni, ja sit avattu ovi. Clanks, noni. Noni. Tässä on tämmönen styroksi tota, niin kuin tavallaan tämmönen styroksista tehty kuutio. Ja sit kun sä meet tonne styroksista tehtyyn kuution sisälle, ja sit me lämmitetään näitä seiniä tälleen tästä ulkopuolelta, ja sit siinä on jotain semmosia outoihin mustiin vaatteisiin pukeutuneita jotain tyyppejä. On semmoset tavallaan semmoset, niillä on semmoset valkoiset hanskat kädessä, ja sit ne tavallaan vaan niinku niitten käsillä, niin ne vaan hieroo sitä semmosen styroksikuution niinku tavallaan niitä ulkopuolelta niitä seiniä. Aha, okei, eli mun pitää mennä tähän nyt sitten sisälle. Joo, mene sinne sisälle. Noni, nyt mä oon siinä sisällä. Tää on vähän niinku, no en mä tiedä. No nyt mä oon siinä sisällä. Noni, nyt me siirretään sut meidän kotiplaneetalle. Kuuluu semmonen tietynlainen semmonen joku semmonen outo ääni. Ja sitten se, no niin, välähti silmissä semmonen, joku semmonen outo semmonen vihreä väri. Mut joka tapauksessa nyt me tosiaan ollaan sitten täällä näitte kotiplaneetalla. Onkohan se tulossa mun perässä tänne?
jotain samannäköisiä olentoja vaeltaa täällä. Tämä on tosiaan tämmöinen aika karun näköinen ympäristö. Tässä mun ympärillä niin kun mä tällä hetkellä katon, niin kuin tämä maa periaatteessa, odottakas ihan hetki. Tämä maa periaatteessa on niin kuin täysin niin kuin tasasta, että tässä ei ole niin kuin mitään korkeusvaihteluita. Ja sitten kun mä katon niin kuin ympärille, tämä on siis tämmöinen niin kuin hiekkaplaneetta. Ja tämä maa on täysin tasasta ja hyvin sellaisia kuolleet puit tai jotain kasveja, joissa ei ole ollenkaan lehtiä, niin on niin kuin mun ympärillä aina silleen tietyin hyvin niin kuin pitkin tavallaan välimatkoin. Ja mä sitten huomaan, että tuolla on jotain tyyppejä, jotka näyttää ihan samalta kuin se tyyppi, joka oli siellä pilvenpiirtäjässä mun kanssa. Mä huomaan, että tuolla on jotain tyyppejä ja sitten ne ratsastaa semmosilla, miksi noit nyt kutsuis, jotain semmosia ruskeita ehkä jotain. No en mä tiedä mitä vitu elukoita noi käytännössä on, mutta siellä ne ratsastaa, eikä ne on näytä huomaava ollenkaan mua. Ja sitten tossa mun edessäni niin lentää tommonen pieni tommonen tavallaan, siinä näkyy semmoset pienet LED-valot lentää tuossa mun edessä semmonen, että vähän muistuttaa niinku aikaisemmasta maailmasta perhosta, mutta ihan selvästi niin toi on tavallaan joku kone. Et se on joku teknologinen innovaatio se on. Siinä se lentää sitten. No niin. Nyt mä vaellan täällä ja tosiaan nyt on siis tosiaan päivän aika, niin on jotain yö, eikö siis on siis no ei, luuletteko että tekisin tämmöstä oikeasti päivällä, nyt on siis oikeasti yö, mutta siis nyt on siis päivä, hirveä kirkkaasti paistaa toi aurinko tuolta, hirveän lämmin on, hiki meinaa ihan valuu tässä, kun kävelen tässä ja tosiaan, hyvin outo planeetta, mihin mä nyt sinänsä jouduin mitähän mä oikein teen edes täällä. Ja sitten mä menen tonne leirille, mihin ne nyt sitten ratsasti noilla oudoilla tommosilla. No ei nyt noin hevosia ainakaan ole, mutta jotain outoja ootuksia ne on, millä ne ratsastaa. Niin mä nyt menen tonne niitten leiriin ja kysyn, että mitä mihin mä oikein joutunut. No niin, nyt mennään tästä vähän pidemmälle. No niin, kun mä katson tuonne taivaalle, niin mä näen semmosen aika nopeesti tätä planeettaa lähestyvän mustan, ehkä jonkun laskeutumiskapselin. Vähän samanlaisen kuin millä tullaan tuolta USSR:ltä, eli kansainväliseltä avaruusasemalta takaisin maahan. Niin vähän sen tyyppinen tuollainen body laskeutuu tuolta avaruudesta aika kovaa vauhtia. No nyt se syttyi tuleen ja aika kovaa vauhtia laskeutui tuolta taivaalta, joka on tosiaan tosi kirkas ja sieltä paistaa aurinko tosi myös kirkkaasti, niin aika nopeasti lähestyy tätä planeettaa. Nyt varmaan kohta kuului sellainen ihan vitullinen sellainen pläjähys, kun se läsähtää tuohon hiekkaan. No ei, siinä oli kyllä laskuvarjot, niin nyt se sitten laskeutuu vähän hitaammin. Mutta tosiaan niin tämäkin on varmaan ihan arkipäivää täällä, mutta tosiaan nyt mä menen siihen niiden leiriin, ja ne on rakentanut siihen niiden leiri ympärille muistuttaa vähän asfalttia, en tiedä, semmoinen asfaltti neliö periaatteessa on siinä niiden leiri ympärillä sitten. Ja tosiaan nyt mä menen, tässä on tämmöinen, nää niin kuin ei ole ihan selvästikään
niin kuin mitenkään moksiskaan siitä, että tämmöinen outo ihmisolento niin kuin tavallaan tuli tänne, joten mä nyt menen tähän näiden leiriin ja sitten mä kysyn näiltä, että mikä planeetta tämä oikeastaan on, että miksi mut lähetettiin tämmöiseen, että mulla on semmoinen rahasalkku ja mä kävin viemässä semmoiseen pilvenpiirtäjään ja nyt mä oon sitten täällä. No, siinä on semmoinen shamaani ehkä, tai joku semmoinen, no niin, eli nyt kun mä oon tosiaan tässä leirissä, niin tää shamaanin näköinen tyyppi, niin se näyttää mulle tällä hetkellä jotain semmoista kirjaa. Mutta se ei ole niinku tavallinen kirja siinä mielessä, että siinä on kyllä semmoiset kannet, mutta ne sivut, niin ne on tehty jostain kivestä. Ehkä jostain ametistista, ne sivut. Ja ne on aika paksuja, se kääntelee niitä siinä. Mikä tää on? Sitten se vastaa silleen, että tää on tulevaisuuden kirja.